Selvä. Eli jalkapallon aloitin siinä viiden iässä, 5-6 vanhana ja isä vei kentälle. Meillä koko perhe pelaa, sisko pelaa naisten maajoukkueessa ja sitä kautta se on ollut koko perheen harrastus ja pelannut tähän päivään asti. Eli nyt alkaa, olisiko tämä 15 kausi nyt sitten itselle jalkapallon parissa. Joo, eli aloitin pelaamisen Sapassa, joka on Helsingin keskustan alueen seura Kruununhaasta. Pelasin siellä B-junnu ikäiseen asti, jonka jälkeen siirryin sitten PK35 junioriporukkaan. Menin siellä, niin kuin, hyppäsin käytännössä koko B-junnujen yli, että pelasin Sapassakin aina 91 syntyneiden kanssa ja siirryin sitten suoraan PK-naahan A-junnuihin pelaamaan. Pelasin siellä 2 vuotta. Jonka jälkeen vikakaus vietettiin tämmöisessä PK35-VJS-yhdistelmäjoukkueessa. Ja siitä sitten jatkoin vielä viime kauden. Pelasin Pohun miehissä. Halusin päästä pelaamaan vielä 2. Helsingissä. Ja sitten tuli oikeastaan muutto tänne Lappeenrantaan. Ja Pepo oli sitten seuraava vaihe. Eli Lappeenrannaan päädyin oikeastaan koulun kautta. Halusin lukemaan tuotantotaloutta tekniseen korkeakouluun ja pääsin sitten tuohon Lappeenrannan tekniseen yliopistoon. Ja sen myötä sitten muutto Lappeenrantaan tuli ajankohtaiseksi. Olin Intissä viime vuoden, eli pidin periaatteessa koulusta sitten välivuoden ja aloitin nyt opiskelemaan. Ja muutin sitten syksyllä tänne. Sitten siinä, kun olin hetken asunut Lappeenrannassa, niin aloin miettimään, että pitäisikö pelihommia jatkaa ja mitä seuroi täällä Lappeenrannassa oikeastaan on. Ja Pepo sitten oli tietysti ensimmäisenä mielessä. Kun oli oikeastaan ainut Lappeenrannan seura, minkä tiesin ennuudestaan. Ja sitten oikeastaan Peposta otettiin yhteyttä ensin ja tulin kokeilemaan ja nyt ollaan tässä.